on erilaista politiikkaa riippuen siitä, että mitä ainetta käytetään. Tässä on puhuttu nyt siitä, että dekriminalisointi olisi se oikea, tai kriminalisointi on oikea tie ja se sakottaminen on siitä seuraus, jos puhutaan käytöstä. Mä en näe sitä sakkoa lainkaan ongelmana, jos nyt tämä kriminalisointi säilyy, mutta sen sijaan se on erittäin suuri ongelma ja syrjäyttävä tekijä, että siitä yhdestäkin tapahtumasta jää rekisterimerkintä, joka näkyy sitten eri aloille, kun hakee opiskelijaksi tai työpaikalle, ja siellä on se turvallisuusselvitys, joka tehdään, ja nuori saattaa 10 vuosiksi jäädä ilman mahdollisuutta haluamansa työpaikkaan. Ja tämä on mun mielestä erittäin merkittävä syrjäyttämiseen vaikuttava tekijä. Mihin kaikkiin rekistereihin tuo merkintä muuten jää? Se jää poliisin rekistereihin. Ja poliisi suorittaa sen turvallisuusselvityksen. Jussi Perälä. Se jää tuntomerkkirekisteriin, joka on osa poliisiasain tietojärjestelmää, eli PATJaa. Sitten pääsee epäiltyjen tietojärjestelmään, ja sittenhän meillä on tullut tämä aivan uusi rekisteri, havaintotietorekisteri. Eli nyt kansalainen voi sitten ilmoittaa toisen kansalaisen hajun perusteella tai ulkonäön perusteella poliisirekisteriin, ja sitä kautta nämä asiat jää sitten rekisteriin, ja tietovuotohan tapahtuu, kuten me ollaan huomattu. Tämmöinen havaintotietorekisterihän on muualla maailmassa, mennään eteenpäin, ja täällä siirrytään takaisin 1700-luvulle, kun seurattiin kahvin käyttäjiä ja tupakan polttajia. Jaakko voi varmaan kertoa tästä paluusta 1700-luvulla enemmän, Mutta pitäisikö tässä vaiheessa kuitenkin nyt lähettää viesti kaikille nuorille, jotka harkitsevat kannabiksen polttoa, että ei kannata, koska siitä jää tuo jälki? Ei kannata. Ei todellakaan kannata. Jos ei usko sitä, että se on päälle pahaksi. Haluatko Eetu kertoa omasta kokemuksestaan? Mutta yleisestikin mä halusin, tuossa puhuttiin äsken aiheesta, että kumpi on yleistynyt tai kumpi on yleisempi nykypäivänä, alkoholi vai kannabis, niin mä puhuisin mieluummin siitä meidän yleistyneestä sekakäytöstä. Näiden molempien aineiden ja plus yhden laillisen vielä, että lääkkeiden sekakäytöstä. Et mun käyttömaailmasta tästä puhuttiin sairaalamiksistä. Eli hyvin usein päädyttiin sairaalaan, kun vedettiin vähän lääkkeitä, vähän viinaa ja polttiin pilveä. Et niin eri tavalla toimivat aineet sekaisin, niin ei siitä voi mitään niin kuin hyvää aiheutua. Et mulla on yksi kokemus, kun se pamautti mulle sellaisen, en tiedä mikä alttius tai se oli, mutta pilveä ja viinaa ja sekosin. Meinasin käydä 10 kaverin kimppuun sen takia, koska se... Seurauksena oli huumepsykoosi? Ei, se ei ollut vielä huumepsykoosi. Tämä on vähän hetkellinen häiriö. Tämä tulee vasta myöhemmin mun elämässä. Joo, mä haluaisin tähän vaiheeseen, kun me nyt aika paljon on tästä tullut näitä omakohtaisia kokemuksia ja sitten toisaalta kansainvälisiä esimerkkejä, niin mun mielestä on syytä muistaa, että kun tehdään päihdepolitiikkaa, niin se lähtökohdan pitäisi olla tutkimukseen perustuva ja siihen niin kuin tilastotietoon ja lääketieteellisiin faktoihin, koska se helposti menee näissä keskusteluissa sit siihen, että punnitaan niin kuin yksittäisiä kokemuksia ja tiettyjä ryhmiä, että minun potilaani tai minun kaverini, mutta kun me tehdään koko maata koskevaa päihdepolitiikkaa, jonka tavoitteena on kuitenkin se, että päihteet käytettäisiin mahdollisimman vähän tai ainakin mahdollisimman kohtuullisesti, niin silloin meidän pitäisi perustaa tämä niihin kansainvälisiin esimerkkeihin ja tutkimukseen tämä politiikan tekeminen. Pekka Hakkarainen. Joo, nämä inventaarit on tärkeitä ja tärkeää on tutkia niitä, mutta viime kädessä sitten kuitenkin me tullaan siihen, että minkälaisia haittoja yhteiskunta on valmis sietämään. Me ollaan Suomessa valmiita sietämään, Carlos sanoi 600 000 alkoholiongelmaista. Se on iso rasitus. Tietysti voidaan kysyä, halutaanko me sen lisäksi vielä kannabishaittoja. Mutta tämä on niin kuin poliittinen kysymys sitten, että mikä on se meidän sietoraja ja kuinka paljon me ollaan valmiita panostamaan ja minkälaisilla keinoilla sitten niiden torjuntaan. Julius Sarisalmi haluaa kommentoida. Mä haluaisin sinänsä taas kysyä sitten, että jos vaikka nyt puhutaan tämmöisistä lukemista alkoholiongelmien kanssa, niin onko meillä siis alkoholiongelma vai voiko olla joku muu ongelma, mikä sitten alkoholilla sitten vähän niin kuin turrutetaan, että onko näillä onko kannabis se syypää vai onko aina joku niin kuin alkuperäinen syy, joka masentaa ja sen jälkeen turvaudutaan johonkin tällaiseen päihteeseen sitten. Tuo on mun mielestä hyvin tärkeä kysymys ja sitä nimenomaan tulisi pohtia, että mihin me tarvitaan ylipäänsä päihteitä, mitä varten pitää saada pää sekaisin aineella tai toisella.
Jaakko Hämeen Anttila. Mitä sanoo historioitsija tähän asiaan? Joka tapauksessa päihteitä käytetään. Siinä varmasti juuri tämä historiallinen näkökulma on hyvä ottaa mukaan, että jos me katsotaan maailmanhistoriaa, millä ajanhetkellä tahansa, niin huumeitahan on aina, erilaisia päihteitä on aina käytetty kaikissa kulttuureissa. Eli olisi tietysti, mä olen täysin samaa mieltä ministerin kanssa siitä, että onnellisinta olisi se, että kukaan meistä ei käyttäisi kannabista, alkoholia, tupakkaa, kahviakaan, teetä vaadin oikeudekseni käyttää. Mutta niin kaikki tällaiset aineet, ne on tietysti pitkälti epäterveellisiä, mutta me tiedetään laajasta, ei yksin muutaman vuoden seurannasta, vaan noin 5000 vuoden seurannasta, että nämä aineet on aina ihmiskulttuurissa mukana. Että mun on koenut sen hyvin niin epärealistisena, että me päästäisiin niistä eroon, niin silloin kyse on siitä, että millä tavalla yhteiskuntamme sietää näitä haittatekijöitä. Onko se sillä tavalla, että se sietää sen työntämällä sen ikään kuin marginaaliin, jättämällä sen ikään kuin pimentoon ja omien lakiensa alaiseksi, vai pyrkiikö se ottamaan osansa siitä kontrollista siinä ainekaupassa, joka kuitenkin tuolla tapahtuu. Eli onko parempi, että pullo ostetaan pimeänä pullona Alppiharjun torilta vai onko parempi, että se ostetaan Alkosta, jossa alle 30-vuotiailta paperit tarkastetaan? Laatua valvontaa. Mutta onko tässä sitten tarkoitus se, koska kuitenkin ihminen, joka käyttää enemmän ja enemmän päihteitä, altistaa itsensä sille riskille, että siitä aiheutuu enemmän ongelmia. Jos ei puhuta päihdeongelmasta, vaan lisääntyvistä ongelmista, altistaa itsensä sille riskille. Ja sitten taas käytetään lisää päihteitä siihen, että kun on taas altistanut itsensä ongelmia, mitkä on aiheutunut, ja sitten taas siihen lisää päihteitä. Ja se on loputon jatkomo, jos puhutaan tästä. Se on se tilanne tällä hetkellä, niin olisi varmaan tulevaisuudessakin, että meillä on tietty määrä syrjäytyviä valitettavasti, ja se on tämä kriminalisointipolitiikan aikana näin on, dekriminalisointipolitiikan aikana aivan varmasti myöskin on näin. Mia Heiskanen. Siitä me pääsee eroon. No, mä olen itse enemmänkin huolissaan siitä näistä nuorten lieventyneistä asenteista ylipäätään. Et kun kuitenkin näitä päänsekoittavia aineita on, muuntohuumeita ja kemikaaleja, niitä on entistä enemmän, niitä tulee, kukaan ei itse asiassa tiedä, että mitä ne sisältää. Ja sitten jos miettii näitä asenteita, niin minusta tämä on vaarallinen yhtälö. Ennemmin kuin se, että keskustellaan vaan siitä, että pitäisikö laillistaa vai ei. Jatkamme hetken päästä nuorista vielä tarkemmin. Tehdään vielä pieni näkökulmamuutos tässä välissä. Kannabis on luokiteltu huumausaineeksi, mutta sitä käytetään myös lääkkeenä. Yhdysvalloissa on 21 osavaltiota, joissa lääkemarihuana on laillistettu. Ja pelkästään Coloradossa, josta äsken oli kuvia, siellä lääkekannabiskaupan arvo oli viime vuonna $340 miljoonaa. Mietitään tätä nyt myös suomalaisittain, tätä lääkenäkökulmaa. Tuomas Lustig, sinä sairastat MS-tautia ja käytät lääkekannabista reseptivalmisteena. Miltä sinusta on tuntunut seurata tätä muun maailman vapautuneempaa tilannetta, esimerkiksi Yhdysvalloissa? Lähdetään sitä odottaa, että ottaisiko Suomi vähän sieltä jonkinlaista mallia. No, pelkästään Coloradossa on 110 000 rekisteröityä lääkekannabispotillasta, Suomessa vain 100. Miksi lääkärit pelkää näitä reseptien myöntämisiä? No, siinä on sellainen pelko, että sen jälkeen leimataan kannabislääkäriksi. Että siinä on kuitenkin loppujen vaikka tuossa, pelkästään MS-tautiin, niin kannabis toimii hermokipulääkkeenä lihaspastisuuteen, sitten autoimmuuni, sitäkin muokkaan. Eli niihin interleukineihin, mitä elimistöön erittyy. Ja MS-taudissa TH17 autoimmuunifenotyyppi on koholla ja kannabis pystyy siihen myös vaikuttamaan. Että se ei pelkästään hermokipu ja lihaspastisuus, vaan se on myös tulehdusta estävä lääke, vaikka sitä siihen hirveästi myönnetä, koska siitä ilmeisesti ei ole tarpeeksi taas käytännössä taas tutkimustietoa, että ihmiset olisivat käyttäneet lääkkeenä. No, Markus Thurvik, miltä sinusta kuulostaa se, että suomalaislääkärit ei uskalla kirjoittaa näitä reseptejä? No silloin pitäisi katsoa, että mihin me verrataan. Jos me verrataan Coloradoon, missä saa kannabislääkereseptin, jos on tikku sormessa, niin se ehkä ei ole sitten lääketieteellisesti hyöty-haittasuhteessa perusteltua, vaan silloin, jos me katsotaan Suomea, niin pitäisi katsoa, että onko sitten hyöty-haitta-pohdintaa tieteellisen näytön perusteella mahdollista sitten kannabista käyttää, ja nytkin tällä hetkellä voivat sitten erikoislääkärit tietyin perustein saada potilaalle lääkekannabisreseptin, mikäli siinä on perustetta, että ehkä paremmin voisi verrata. Onko näitä perusteita? On. Tosiaan lääkekannabis on kipua lievittävä tietylle hermokipupotilaalle, ei kaikille ryhmänä, mutta tietyllä saadaan tämmöisestä kivusta tällainen kipu
Ja se on hyvin yksilöllistä ja riippuu hyvin paljon. Tämä on yksi kivun lievitysmekanismi monien muiden joukossa ja lihaspastisuuteen kyllä. Tästä on näyttöä olemassa, mutta suoremmin kannattaisi ehkä verrata esimerkiksi Israeliin, jossa on muutama 1000 käyttäjää ja siellä on paljon tutkimustietoa. Eli ei tästä niin kuin, lääkekannabiksesta aivan valtava tuu, koska tästä on tiettyihin asioihin näyttöä ja sitten Suomessa on tapana, että mennään tutkitun tiedon ja kokemuksen perusteella, ja sitä kokemusta kehittyy. Tällä hetkellä kovin monella lääkärillä kokemusta tietenkään ei ole. No, sä joudut hakemaan Turusta sun reseptisi kaikennäköisten eri prosessien jälkeen, se ei ole kauhean yksinkertaista. Kuinka paljon sulla tulee maksamaan kuukaudessa sun nämä lääkekannabikset? Mm-hmm. No se on tietty, niin on sekin tietty kiinni siitä määrästä paljon menee mutta mulla on suunnilleen, suunnilleen 35 grammaa suunnilleen kuukaudessa menee. Rahamäärä? Noin suunnilleen 500 € suunnilleen. Mä höyrystän ja juon teenä, mä en ollenkaan polta. Joo. No kuinka tämä kannabis nyt oikein vaikuttaa? Ihmiset pelkää porttiteoriaa, kun puhutaan kannabiksesta ja toiset käyttää sitä lääkkeenä. Onko tässä minkälainen tie edessä? Niin, tässä nyt pitää katsoa, että halutaanko me verrata kannabista kodeiiniin, joka on kipulääke, vai alkoholi, joka on päihde. Ja toisilla on tietysti erilaiset, kuten mainittiin, erilaiset regulatoriset menetelmät ja lääkkeille on sitten tällaiset lääkinnälliset regulatoriset menetelmät. Ja jos me puhutaan lääkkeestä aivan lääkkeenä ja miten sitä määrätään, niin sitä voitaisiin näytön mukaan käyttää ainakin kipulääkkeenä nimenomaan tällaiseen hermokipua lieventävään käyttöön, lihaspasmeja lievittävään käyttöön ja ennen kaikkea se lääkekäytössä myöskin jonkin verran rauhoittaa tai rentouttaa. Kun taas päihdekäytössä on erilaisia tarpeita, minkä takia yleensä ihmiset raportoi, tai tieteellisessä kirjallisuudessa sanottu, että rentoutuminen on pääasiallinen käyttömuoto, mutta tämä riippuu hyvin paljon ja kaikki eivät välttämättä edes pidä kannabiksesta, eli se on hyvin yksilöllinen, mikä se on, mitä ollaan hakemassa päihdekäytöstä. Eli tässä on tosiaan puurot ja vellit, onko lääke vai onko päihde. No niin. Niin, mitä te muut sanotte? Pitäisikö kannabikseen suhtautua paitsi huumeena myös lääkkeenä? Ja miten? No, minä ainakin ajattelen niin, että toki siihen tulee suhtautua ihan samoilla lääketieteellisillä kriteereillä kuin muihinkin vastaaviin tuotteisiin. Ja jos kannabis on jonkun sairauden kohdalla niin kuin lääketieteellisesti indisoitu, eli se on siihen paras hoito, niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi nimenomaan MS-taudin kohdalla joissakin tilanteissa, ei tokikaan kaikissa, vaan joissakin tilanteissa se nähdään perustelluksi, niin silloin kun se on samalla tavalla niin kuin muutkin tällaiset keskushermostoon vaikuttavat lääkkeet samalla viivalla käytössä, niin en mä näe siinä ongelmaa. Mutta ehkä se ongelma on se, että sitä on käytetty, tätä lääkekannabisajatusta on käytetty ikään kuin poliittisena aseena. Et jos ajatellaan vaikka tätä Coloradon aikaisempaa tilannetta, niin eihän siinä ole ollut mitään järkeä siinä niin kuin lääkekannabis. Et sehän on ollut vain kiertotie tälle viihdekäytölle ja sitä en toivo toki tänne. Et silloin kun se pysyy tiukasti asiallisesti niin kuin lääketieteellisesti perusteltuna ja lääkärien ohjaamana, niin Tuomas Elfgren ja Pekka Hakkarainen halusivat kommentoida. Tässä ihan ohimennen mainittiin taas jälleen kerran tuo porttiteoria ja se on yksi sellainen teoria, joka on itse asiassa aika pitkäänkin jo vaikeuttanut tätä keskustelua, faktapohjaista keskustelua ja tutkimustietoon perustuvaa keskustelua. On aivan totta, että kannabis voi olla portti muihin huumausaineisiin, mutta yhtä lailla mikä tahansa muukin päihde on portti päihteisiin. Yhtä lailla kuten esimerkiksi alkoholi on portti alkoholismiin. Pekka Hakkarainen. No, jos tuohon lisää vihaan tähän porttiteoriaan, niin jos me katsotaan heroinia ja heroinisteja, niin 99% on käyttänyt aikaisemmin myös kannabista, että siinä mielessä silloin pätevyyttä, mutta jos me seurataan kannabiksen käyttäjää, niin todella harva siitä ikinä siirtyy mihinkään heroiniin. Että ennemmin siellä on sitten aikaisin aloitettu alkoholikäyttö
ja humalajuominen, joka sitten heijastuu monenlaiseen myöhempään päihteiden ongelmakäyttöön. Mutta siihen lääkekäyttöön vielä lisäisin tämän, mitä tästä tuli tästä lääketieteellisestä pohjasta, että sillä näyttää olevan myös kannatusta ihmisten keskuudessa, että 2010 väestötutkimuksen 40% kansalaisista oli valmis sallimaan